huomenta. Tänään on keskiviikko. Kello on jotain 8:30 paikkeilla ja mä istun tässä jäisessä autossa taas menossa lastenhoitohommiin. Sisko valmistui kans lähihoitajaksi, niin se käy nyt tekemässä lääkehoitotentin ja mä menen siksi aikaa lastenvahdiksi. Ja käyn varmaan heittää Villelle vedet ulos samalla reissulla. Mä heräsin aamulla vähän semmoseen, no nenä vähän tukossa, mutta ei nyt hirveästi muuta oikeastaan, mutta ehkä se on jotain perus kevätflunssaa, sitä kun on paljon liikkeellä. Jalan tilanne ihan ok, mutta siis, no tänä aamuna mä en oo ottanut särkylääkettä ollenkaan, sen kyllä huomaa. Kengän kun laittaa jalkaa ja rupee kävelemään, niin ikävästi painaa. En muuten käynyt siellä lääkärissä. Ja jotenkin harmittaa, koska mähän olin ajatellut, että no sitten talvilomalla hiihetään ja rupeen lenkkeilemään, kun oli luvattu hyviä kelejä, niin oikein niin kuin pitkiä lenkkejä ajan kanssa käydä. Ja jos sais taas tämän terveellisemmän elämänpuolen esiin kaivettua jostain tuolta talven horroksista, mutta nytpä ei sitten lenkkeilläkään eikä kyllä hiihetäkään. Käytiin eilen lastenkaan tuolla Elpassa jäällä kävelemässä hetki ja täytyy sanoa, että se kahvitteluhetki sen jälkeen tuntui paljon paremmalta kuin se itse kävely siellä jäällä. Ei ollut kovin hyvä tai fiksu juttu mennä sinne kävelemään tämän jalan kanssa. Mä en usko, että se ehkä on murtunut, mutta siinä mihin se hokki on niinku tullut, niin siinä on joku ihme. Se on hirveän voimakas se kuvio, niin kuin varmaan ehkä näittekin tuosta alkuvideosta. Ja se mua vähän niin kuin huolestuttaa, että onko siellä joku kudosvaurio, koska se on ihan samperin kipeä. Siihen ei niin kuin tohi koskea yhtään. Ja kun se ei ole, niin kuin, mä en tiedä, se ei niin kuin, mä en tiedä miten se on tommonen, heti kun olisi tatuoitu jalkaa, hokin kuva. Mutta katsotaan nyt vielä eteenpäin. Tässähän on vielä loppuviikkokin lomaa, niin ei tarvi sillä lailla uurastaa tai urheilla sen kuumemmin. Toki meillä on tulossa viikonlopulle lähdetään mökkeilemään isolla porukalla ja kyllähän sitä toivoisi, että pystyisi olla sitten ulkona ja liikkua lasten kanssa ja muun porukan kanssa. Mutta toivotaan, että tämä tästä lähtee paranemaan. Mut joo, mun täytyy lähteä rapaan auton ikkunat, koska täällä on oikeesti niinku ollut aika kylmä yö varmaan. Ja mä en tajunnut laittaa autoa lämmitykseen, niin täällä on kaikki umpi jäässä. Joten mäpä lähden rapaa ikkunoita. Lastenhoitohommat on hoidettu ja kello on vähän yli 12. Mä istun tässä S:n pihalla, S-Marketin pihalla ja kävin hakemaan vähän ruokaa. Kerkesin käydä tallillakin, tekee Villen tallihommia vähän ja Ville nautti siellä auringossa. Olisin ottanut loimen pois, mutta täällä on aika kova tuuli, niin ei vihtinyt ottaa, kun se nyt muutenkin on seissyt aika paljon, niin menee pian paikat vielä enempi jumiin kuin mitä ne on ollut. Mut joo, ei muuta kuin kotia ja ruuan laittoon. Tänään on vuorossa lasagnettea. Helppoa ja hyvää sekin. Katsotaan, nukkuuko meillä vielä muu porukka. Siitä sitten pitäisi ruveta ruoan laittoa. Mutta koska nälkä yllätti, niin syönpäs välipalaksi vähän lättyä ja juon kupin kahvia. Niin jaksaa kokkailla.
piti lähteä vähän happihyppelylle. Tänään on ollut vähän semmoinen ryytynyt olo ja piti ottaa oikein päikkärit ja lasi berokkaa naamaa ja ibumaksia. Ja ei muuta kuin lenkille. Lähetä mä tästä. Iloksi muuttuu vielä. Lasten serkkupoika tuli yökylään ja mä lähden kohta kauppaan hakemaan pizzavärkit. Näin niinkö. Pikkulauantai kunniaksi. Ihan kivasti jäätä täällä pyöräteillä. Pääsis ehkä turvallisemmin alas, kun pistäs persiilleen istumaan ja laskis persimäkeen.